Tervetuloa Timin Jumalien ja ihmisten aikajanalle. Tämän videon aiheena on korkeakulttuurien nousu. Ilmaus korkeakulttuuri tarkoittaa sivilisaatioita, valtakuntia ja kansoja, eli laajoja kokonaisuuksia. Tässä mä sivuutan pitkälti lukuisat kylät ja heimot, jotka eli tänä aikana korkeakulttuurien ulkopuolella, esimerkiksi Euroopassa. Meidän maan osastamme voi tältä ajanjaksolta sanoa sen, että maanviljelys valtasi vähitellen alaa. Ajan keksintöihin kuuluukin kyntöaura. Tuo tehostaa maanviljelyä ja aikaansaa väestön kasvua. Aikaikkuna on nyt 1/3 jäljellä olevasta ajasta, eli liki 2000 vuotta, vuodesta 4004 vuoteen 2200 EKR. Vuodesta 4004 EKR alkaa Raamatun aikajana. Näin siis sukuluetteloiden ja ihmisten ikien perusteella. Tästä juontaa käsitys siitä, että maapallo tai ainakin ihmiskunta on 6000 vuotta vanha. Nykyymmärryksemme ihmisen esihistoriasta on kuitenkin pitempi. Eikä tieteellinen ja raamatullinen aikajana tästäkään alkaen käy aivan yksin. Raamatullista aikaa voi tosin saada lisää 2 tavalla. Ensinnäkin kreikkalainen vanha testamentti lisää sukuluetteloiden vuosia. Tämä ilmeisesti siksi, että tuolloin ymmärrettiin, ettei esimerkiksi Egyptin sivilisaatio pyramideineen oikein mahdu raamatulliseen aikaikkunaan. Tästä ratkaisusta tulee kuitenkin ongelmia vastaan. Esimerkiksi tässä Metusaleh ei kuolekaan samana vuonna kuin tulva tulee, vaan vasta tulvan jälkeen. Toisekseen sukuluetteloiden rivien väliin voisi lisätä sukupolvia väittämällä, että jonkun isä onkin oikeastaan isoisä tai isoisoisä. Eli tärkeimmät nimet olisi siis vain mainittu. Mutta tämäkin on vähän mielivaltaista. Nämä sukuluettelothan tuovat toisenkin haasteen, nimittäin erittäin pitkät iät. No jännästi myös sumerilaisten ja babylonialaisten kuningaslistoissa on pitkiä ikiä juuri ennen veden paisumusta. Lisäksi näissä on yhteistä se, että sukupolvia on 8 plus ensimmäinen ihminen eli Aadam sekä tulvasankari eli Nooa. Ja vieläpä yhteistä on 7. hahmon erikoisuus. Sumerialaisten kuninkaiden listassa kerrotaan, kuinka 7. kuningas nimeltään Enmendur-Ana otettiin taivaaseen jumalien luo oppimaan jumalallisia taitoja, kuten esimerkiksi ennustamista eläinten maksasta. No Raamatun 7. on pyhä Heenok, josta ei kerrota, että hän kuolee, vaan että Jumala otti hänet luokseen. Sumerissa, Babyloniassa sekä Israelissa luvut 60 ja 7 olivat tärkeitä. Nämä luvut elää vahvasti Raamatun sukuluetteloiden ikänumeroissa. Tästä voisi avautua jonkinlainen symbolinen tai laskennallinen tulkinta, mikä poistaisi ehkä näiden pitkien ikien haasteen. Oli miten oli, toisilla kansoilla oli siis sukuluetteloita, jotka korostivat heidän suuruutta ja jumalallista alkuperää jo ennen suurta tulvaa. Ilmeisesti israelilaiset tahtoivat sanoa samaa. Me voimme tulkita Raamatun sukuluettelot ei-absoluuttisesti, kuitenkin jakaen uskon ja todistuksen siitä, että Jumalan siunaus ja pelastava usko on tullut luoksemme pitkän ajan takaa, monien sukupolvien kautta. Peilaamme tässäkin historiaa Raamatun aikajanaan, samalla muistaen, että sukuluettelot ja Genesiksen alkuluvut kirjoitettiin tietenkin vasta paljon myöhemmin. Joo,
No, 4000 vuotta EKR. Uruk on ajan mahtavin kaupunki ja ensimmäinen kaupunki, jonka asukasluku laskettiin kymmenissä tuhansissa. Uruk-kaupunki mainitaan ohimennen Raamatussa Nimrodin eli ensimmäisen mahtavan hallitsijan yhteydessä. Kukahan hän oli? No, Urukin menestys perustui sijaintiin, kastelujärjestelmään sekä laajaan kaupan käyntiin. Ilmeisesti kaupunki oli jo tässä vaiheessa sumerilainen. Hengellinen paikka Uruk ainakin oli, sillä koko seuraavan vuosituhannen ajan tuolla rakennettiin temppeleitä. Kaupunkien johtajat olivat ensejä eli pappisruhtinaita. Ja samoihin aikoihin Vehmas Sahara kuivuu vähitellen autiomaaksi. Ja tämä pakottaa alueen asukkaat itään Niilin äärelle. 3500 EKR pronssin eli kuparin ja tinan tai arseenin valmistus keksitään Turkissa. Tapa leviää hitaasti korkeakulttuureihin. Pronssi oli harvinaista ja siten osa eriarvoistuvaa yhteiskuntajärjestelmää. Raamatun mukaan Kainin pojan poika Tubal-Kain aloitti pronssin ja raudan taonnan ennen veden paisumusta. Tämä on vähän ongelmallista, sillä rautakausihan ajoittuu yli 2000 vuotta myöhempään aikaan. Vastaan tulee myös toinen ongelma. Miksi kertoa pahan Kainin jälkeläisistä, jotka kuitenkin tuhoutuvat tulvassa? Raamatun narraatiossahan kaikki ihmiset ja kansat polveutuvat Nooasta ja Nooan lapsista. Mikäli taas kainilaisten heimo eli ja vaikutti esimerkiksi silloin, kun Raamattua kirjoitettiin ylös, kuinka tämä suku säilyi veden paisumuksesta? Palaan näihin pulmiin videon lopussa. Nyt totean, että Raamattu ja tunnettu historia jakaa saman ajatuksen metallurgian kehityksestä. Sepät olivat muuten muinoin arvostettuja, peräti jumalallisia hahmoja, tyyliin Seppä Ilmarinen. Kreikassahan oli Seppä Jumala Hefaistos ja muilla kansoilla omansa. Nyt siis Genesis riisuu sepältä siivet ja tekee hänestä ihmisen. Tämä jumaluuksien poistaminen on muutenkin teemana Genesiksen alkuluvuissa, vaikka suomalainen lukija ei sitä välttämättä huomaisikaan. Esimerkiksi Eeva, joka on kaikkien ihmisten äiti, ottaa äiti Jumalattaren paikan. Lisäksi israelilaiset suhtautuvat tässä kriittisesti teknologisiin innovaatioihin laittamalla tämän sepän pahan Kainin sukuun. Ajatus lienee se, että pronssista ja raudasta saattoi takoa aseita, joilla murhata ja alistaa ihmisiä, vaikkapa israelilaisia silloin, kun nämä kirjattiin ylös. No 3500 EKR keksitään myös pyörä. Näin ilmeisesti toisistaan riippumatta Mesopotamiassa, Kaukasuksella, Keski-Euroopassa ja Kiinassa. Pyörä helpotti hyödykkeiden siirtämistä eli kaupan käyntiä ja mahdollisti sotavaunujen käytön taisteluissa. Vetojuhtina käytettiin ilmeisesti kuitenkin härkiä ja aaseja ennen hevosia. Egyptissä pyörää ei tunnettu pyramiidikaudella, eikä muuten Amerikoissa ennen eurooppalaisten invaasiota. Sotavaunut liitettiin myöhemmin usein jumaliin. Näin myös Raamatussa, missä Hesekiel näkee pyöriä, Elisa näkee tulisia hevosia vaunuineen, Elia otetaan tulivaunuilla taivaaseen ja Jahve saapuu vaunuillaan kuin pyörretuuli. 3400 EKR ja tästä eteenpäin ensimmäinen korkeakulttuuri syntyy, sumerilaiset. Näillä oli kaupunkeja tai kaupunkivaltioita.
Mesopotamiassa, eli Kaksoisvirran maassa, nykyisen Irakin alueella. Nuo virrat, Eufrat ja Tigris, mainitaan myös Raamatussa paratiisin jokina. Sumerilaiset, mistä lienee tulleetkaan, ovat olleet täällä jo aiemmin, mutta nyt siis statuskohotus korkeakulttuuriksi. Tästä merkiksi syntyy kirjoitustaito sekä myöhemmin nuolenpääkirjoitus. Varsinaista kirjallisuutta sekä historian kirjoitusta saamme kuitenkin odottaa vielä pitkään. Vähitellen kirjoitus kuitenkin mahdollistaa ihmisten ja jumalien identifioinnin sekä uskomusten, myyttien ja tarinoiden välittymisen jälkipolville, ehkä suullista perimätietoa kestävämmällä tavalla. Kirjoitus toki mahdollisti myös hallinnollisten ja arkisten asioiden hoitamisen sekä laittoi valta- ja vakoilupolitiikan uusiksi. Sumerilaisten jumalat on vähän sekava kokoelma vaikeasti ajoitettavia myyttejä, aikamoinen viidakko jumalien suhteita sekä vuosisatojen saatossa muuttuvia merkityksiä. Jumalien jumala ja taivaan jumala oli An. Alkujaan An-jumala kuvattiin Sonni-jumalana, kunnes tämä erottui omaksi kaoshirviöksi. Sonni-jumala tulee vastaan myös Raamatussa kultaisena sonnina ja epäjumalana. Jobin kirjassa mainittu Behemot voi muuten juontua myyttisestä sonnista. Ilman ja tuulen jumala oli Enlil. Maan ja myöhemmin veden jumala on Enki. Siinä pääjumalien kolminaisuus. Ainakin myöhemmin näihin jumaliin liittyi käsityksiä luomisvoimasta. Tosin jumalat itse saattoivat olla luotuja tai syntyisin toisista jumalista. Esimerkiksi Enkin äiti oli alkumeri jumalatar Nammu. Naispuolinen ja varhainen äiti jumalatar oli etenkin Urukissa palvottu Inanna. Hän edeltää Istaria, Astartea sekä Afrodiitteä. Emme tiedä, oliko hän jo tähän aikaan rakkauden, sodan ja hedelmällisyyden jumalatar. Ilmeisesti Tuonela eli Kur oli tällöin jo tunnettu. Näin eteemme piirtyy yleinen kolmikerroksinen maailma, jumalten taivas, ihmisten maa ja kuolleitten manala. Kuten yleensä, jumalat liitettiin taivaan kappaleisiin ja ilmiöihin, kuten aurinkoon, kuuhun ja tuuleen. Jumalia oli sumerialaisilla tuhansia, jopa pelloilla ja työkaluilla oli oma jumalansa. Aika animismista menoa siis. Sumerilaiset kaupungit tunnetaan sikkurateista sekä pappishallitsijoista. Sumerilaisen mytologian mukaan Eridu on maailman ensimmäinen kaupunki ja paratiisi, josta ihmiskunnan kukoistus sekä kuninkaiden jumalallinen valta sai alkunsa. Raamatun maininta Kainista ensimmäisenä kaupungin perustajana saattaa olla kriittinen kannanotto tähän. Tämän Genesiksen kohdan voi tulkita tosin niinkin, että Kainin poika Heenok rakensi ensimmäisen kaupungin ja antoi sille oman poikansa nimen Irad. Irad vastaisi siten Eridua. Heenok vastaisi taas Enkil Jumalaa, jonka palvonnan keskuspaikka oli Eridu. Genesiksen taustalla voi tässä kohtaa olla myös mesopotamialainen Oannes Jumala, joka opetti ihmisille kaupungin rakentamisen salat. No, Egypti on tunnetuin muinainen korkeakulttuuri. 3100 EKR, Jumalkuningas ja faarao Narmer liittää Ala-Egyptin ja Ylä-Egyptin luoden näin Egyptin ensimmäisen dynastian. Vaikka yhdistyminen lähti Ylä-Egyptistä ja mahdollisesti väkivaltaisesti, tuli pääkaupungiksi Ala-Egyptin Memphis.
Egyptiläisetkin keksivät kirjoitustaidon, hieroglyfit sekä papyryksen. Pyörää ei ollut, mutta purje ja purjehtiminen tuli keksittyä. Ilmeisesti jo tällöin Egyptissä palvottiin auringon ja taivaan jumala Horusta sekä tämän äitiä ja isää eli Isistä ja Manalan jumalaa Osirista. Kolminaisuus siis täälläkin. Ala-Egyptin paikallisjumala ja myöhemmin koko Ala-Egyptin suojelija Vadjet-jumala lienee myös tärkeä mainita. Tämä Gobra-jumala Vadjet on keskeinen käärmejumala, joka liittyy myös vahvasti uskonnollis-esoteeriseen silmäsymboliikkaan. Kristillisen kolmiyhteisen Jumalan tunnus silmä kolmiossa tarkoittikin ennen vanhaan Vadjetia ja Niilin suistoa eli kolmion muotoista deltaa. Viimeistään 300 vuotta myöhemmin Egyptissä mukana oli jo usko kuoleman jälkeiseen elämään sekä eläin- ja ihmisuhrit. Kuolleen hallitsijan palvelijoita saatettiin uhrata, jotta he voisivat jatkaa tehtäviään tuon puoleisessa. Muumioinnin tarkoitus oli säilyttää ruumis, jotta ihmisen sielu eli kaa voisi palata siihen tuon puoleisessa. Egyptin kulttuuri oli ilmeisesti pitkälti syntyessään valmis myös siihen liitetyn dualistisuuden saralla. Elämä ja kuolema, päivä ja yö, järjestys ja kaos. Nämä periytyivät myös esimerkiksi sarathustralaisuuteen ja juutalaisuuteen. Egypti tunnetaan pyramideistään. Lajin vanhin on Djoserin porraspyramidi vuodelta 2650 EKR. No mikä meno muualla maailmassa? No 3200 EKR Norte Chicon korkeakulttuuri nykyisen Perun alueella on Amerikan varhaisin sivilisaatio. Valtakuntaa leimaa pyramidit, kastelujärjestelmä, tehokas ja maailman toiseksi vanhin hallinto, puuvillan viljely sekä laadukkaat tekstiilit. Kuvataiteita tai kirjoitusta tällä korkeakulttuurilla ei ollut, jumalia ja uskomuksia varmasti kylläkin. Näistä on tosin paha sanoa vielä mitään. Varhaisin todistus mantereen jumalasta, salaperäisestä sauvajumalasta, on vuodelta 2250 EKR. Perusta on muuten näihin aikoihin peräisin myös peruna. 3100 EKR minoalainen kulttuuri kasvaa Kreetan saarella Euroopan vanhimpana sivilisaationa. Kulttuuria leimasi kehittynyt kaupankäynti strategisesti oikealla paikalla, taidokas laivojen rakentaminen ja hieno taide. Toinen tuon ajan esihelleeninen kulttuuri oli kykladinen kulttuuri, Kreikan saarten kalastusyhteiskuntineen. Täältä tunnetaan monia kivisiä idolin kuvia, joiden funktiota tai identiteettiä ei kuitenkaan tunneta. 3000 vuotta EKR, Britannian ja kenties koko Euroopan kuuluisin myyttinen rakennelma Stonehenge valmistuu ensimmäisen kerran, tosin puiseen varhaisvaiheeseensa vasta. Tämä kehä on lienee tarkoitettu temppeliksi tai tähtitieteelliseksi keskukseksi. 2800 vuotta EKR, Induskulttuuri nykyisen Pakistanin, Afganistanin ja Länsi-Intian alueella hyödyntää kaikkia ajan keksintöjä, kuten metallin taontaa, tislausta, patoamista, auraa ja kastelujärjestelmiä. Siten se oli yksi muinainen korkeakulttuuri, jonka kultakautena olivat vuodet 2600-1900 EKR. Tällöin kulttuurin pääkaupungeissa Mohenjo-Darossa ja Harappassa asui kymmeniä tuhansia ihmisiä, ja kauppa kukoisti Mesopotamian kanssa. Tämäkin yhteisö rakentui joen Induksen ympärille.
Induskulttuurin innovaatio oli ojitus ja viemäröinti. Intialaiset taisivat keksiä ensimmäisinä myös nuket ja vaat. Kulttuuri oli läpeensä uskonnollinen, mutta yhteyksiä myöhemmin kehittyneen hindulaisuuden kanssa on vaikea todentaa. 2800 EKR, Euroopan kolmas suuri muuttoaalto, jääkauden metsästäjien sekä Lähi-idän maanviljelijöiden jälkeen on indoeurooppalaisen jamna-kulttuurin eli vasarakirveskulttuurin saapuminen idän aroilta Keski-Eurooppaan. Nämä paimentolaiskarpaasit olivat sotaisaa sakkia. Klaanien miespäälliköt saivat ilmeisesti erittäin paljon lapsia, sillä jopa 80% eurooppalaisista geeneistä tulee jamnoilta. Nämä arjalaiset toivat mukanaan Eurooppaan indoeurooppalaisia kieliä, paiseruton, maidon ja siman juonnin, villan, pyörän, kärryt ja hevoset sekä pronssikauden. Ja näin vanha megaliittikulttuuri sai vähitellen väistyä. Suomessa uudet tulokkaat alkoivat kaiketi kutsua paikallisia lappalaisiksi. Suomessa eletään vielä kuitenkin pitkään megaliittikulttuurissa, ja tästä muistona ovat monet jätinkirkkomme. Näiden pirunkirkkojen käyttötarkoitus on vähän epäselvä, mutta tekijät jännästi tunnetaan, nimittäin pöljäläiset. 2700 EKR, ensimmäinen tunnettu sota käydään sumerialaisten ja heidän naapurivaltakuntansa elamilaisten välillä, päättyen sumerialaisten voittoon. Muinais-iranilaisten elamilaisten kaupunkivaltiot, kuten Ansan ja Susa, olivat ajan mahtikaupunkeja. Myöhemmin elamilaiset ottivatkin hallitsevan roolin, kunnes sumerilaiset pääsivät uudestaan niskan päälle. Hallitsijoiden kohdalla siirrymme esihistoriasta vähitellen myyttisten kuninkaiden myötä historiallisiin henkilöihin. Elamilaiset mainitaan muuten myös Raamatussa. Heillä oli 200kin omaa ja lainattua jumalaa, joista muodostui myöhemmin pääjumalten kolminaisuus. 2700 EKR, sumerialainen matematiikka, alkaa olla jo kehittynyttä. 60 järjestelmä, 12 kuukautta, 24 tuntia, 60 minuuttia sekä 360-päiväinen vuosi ja ympyrän jako periytyvät täältä akkadialaisille ja edelleen meille asti. Näin myös viikon 7 päivää sekä luku 7 pyhänä lukuna. Kehittynyt matematiikka mahdollisti ensimmäiset kalenterit Sumerissa ja Egyptissä. Myös egyptiläiset olivat hakoja matematiikassa, kehittäen esimerkiksi kymmenjärjestelmän sekä kyynärän. Luvut ja mitat olivat tietenkin hyödyllisiä byrokratiassa, kuten verotuksessa, rakentamisessa sekä poliittis-tähtitieteellisen vallan pönkittämisessä. 2650 EKR, Urukin kuningas Gilgamesh, on vuosituhannen kuuluisin ei-raamatullinen sekä maineikkain sumerilainen henkilö. Tosin näille listoillehan ei ole paljon tunkua, eikä tästäkään kuninkaasta tiedetä juuri mitään. Jostain syystä Gilgamesh-hahmosta tuli kuitenkin legendaarinen, kuolematon ja jumalallinen sumerialaisten parissa. Tiesitkö, että Gilgamesh huomioidaan myös Raamatussa? Kerron tästä myöhemmin. Gilgameshin lisäksi ajalta on jäänyt joitain muitakin myöhemmin jumaloituja hallitsijoita. Näistä mainittakoon kuningas Dumus, joka tunnetaan myöhemmin paimenjumala Tammuzina. Hesekielin kirjassa mainittu Tammus
onkin lie vanhin Raamatussa mainittu epäjumala. Kakkosena vanhuuskisassa voisi olla kenties jo tällä ajalla Mesopotamiassa palvottu Dagon, tosin ilman kalan pyrstöään, sekä Dagonin poika, myrskyn jumala Hadad, joka tunnettiin myöhemmin nimellä Baal. Viimeistään nyt sumerialaisessa pantheonissa on myös Manalan sairauksien ja sodan jumala Nergal. 2650 EKR palaamme Egyptiin, joka kukoistaa seuraavat 500 vuotta. Memphis lienee tämän ajan suurin kaupunki, Baltia rallaa 30 000 asukasta. Egyptin menestys oli konservatiivinen ja turvallinen pysyvyys sekä suojaisa sijainti autiomaan ja Niilin välissä. Valtakunta laajeni Nubiaan ja Libyaan samalla kun kauppasuhteet Välimeren valtakuntiin toi vaurautta ja rikkautta. Faarao oli jumalallinen yksinvaltias. Haukkapäinen auringon ja luomisen jumala Ra, faaraoiden isä, sakaalipäinen vainajien jumala Anubis sekä monet eläinjumalat, kuten härkä, krokotiili ja kissajumala, saivat osikseen palvonnan eleitä. Kissa olikin egyptiläisten pyhä lehmä. 2500 EKR Giizan pyramidit ovat maailman historian kuuluisimmat rakennelmat. Giizan sfinksi on maailman suurin ja kuuluisin veistos. Faarao Keopsin pyramidi on yksi vanhan maailman 7 ihmeestä ja ainoa jäljellä oleva. Pyramidi oli maailman korkein rakennus 3800 vuotta. Pyramidit ovat maailman kuuluisimpia hautoja. Niiden geometrisellä muodolla lienee ollut jokin merkitys, kuten toimia portaina faaraon sieluille. Leijonan ja ihmisen hybridi sfinskihahmot periytyivät Egyptistä Kreikkaan, Persiaan ja Foiniikkiaan. Leijona-symbolihan on erittäin yleinen ja keskeinen, muun muassa suomalaisuudessa ja kristinuskossa. Symbolin juuria voi jäljittää muinaiseen Egyptiin. Toisaalta voi muistaa, että tässäkin blogisarjassa mainittu leijonamies on jo vuodelta 40 000 EKR. No, 2500 EKR Kiinaan ilmaantuu ensimmäiset kaupungit, yhteiskuntaluokat vakiintuu ja pronssikausi sarastaa. Kiinalla oli jo tällöin omat juttunsa, silkin kutominen, jadetaide, esi-isien palvonta sekä ensimmäiset karkeat lohikäärmeveistokset. Keltainen keisari Huangdi on ehdottomasti Kiinan kuuluisin henkilö tältä ajalta ja vuosituhannelta. Hän oli kansallinen, myyttinen ja uskonnollinen sankari ja jumala, jota kansa saa kiittää esimerkiksi lääketieteestä, kirjoitustaidosta sekä taistelulajeista. Vaikka tämä hahmo Huangdi on legendaarinen, niin Kiinan myöhemmät aatelishallitsijat, samoin kuin han-kiinalaiset yleensä, pitävät Huangdia esi-isänään. No, 2350 Sargon akkadialainen perustaa historian ensimmäisen imperiumin ja ansaitsee siten ensimmäisenä tittelin suuri. Ensin Sargon kaappasi vallan sumerialaisessa kotikaupungissaan Kisissä. Sitten hän syrjäytti paikallisen voimatekijän Umman kaupungin kuninkaan saaden käsiinsä vallan Sumerissa. Tämän jälkeen Sargonin valtakunta laajeni itään elamilaisten kustannuksella ja länteen Syyriaan ja Anatoliaan, käsittäen lopulta yli 60 kaupunkia. Sargonilla oli historian ensimmäinen järjestäytynyt armeija,
peräti 100 000 sotilasta. Akkadialaiset olivat seemiläisiä, joiden kansainvaelluksen Lähi-itään leimaa historiaa tästä eteenpäin 1000 vuotta. Seemiläisiä kansoja yhdistää samanlainen kieli. Nimitys tulee Nooan pojasta Seemistä. Israelilaiset olivat myös seemiläisiä. Seemiläisten jumalat oli pitkälti samoja kuin sumerilaisilla. Sargonin lapsuuteen liitetään jännästi samanlainen virrasta pelastautuminen Kaisla-korissa kuin Mooseksella. Sargonin Akkadista, joka myös mainitaan lyhyesti Raamatussa Nimrodin yhteydessä, tuli hetkeksi maailman suurin kaupunki. Sargonin seuraaja Naram-Sin, eli suomeksi kuun jumalattaren rakastettu, oli myös merkittävä hallitsija. Palaamme nyt lopuksi Raamatun aikajanalle, sillä vuonna 2348 EKR ja siitä eteenpäin tulee vastaamme Nooan tulva, kansojen leviäminen, Nimrod sekä Baabelin torni. Oliko tämä Raamatun Nimrod Sargon suuri? Tämä on varmaan paras kandidaatti, jos tällaista linkkiä haluaa etsiä. Nimrod on yhdistetty myös esimerkiksi sumerilaiseen Ninurta-jumalaan, joka oli Nimrodin tavoin mahtava metsästäjä. Tässäkin olisi siten yksi ihmiseksi alennettu jumala. Mutta tämä jumala ei ollut valloittaja. Nimrod ja Sargon ajoittuvat aika lähekkäin. Akkad ja Uruk sopivat hyvin molempiin. Nimrodin isä oli kusilainen, mikä viittaa Afrikkaan, mutta kenties tässä on jokin käännösvirhe ja alun perin oli tarkoitus viitata Sumerin Kisiin. Raamatun Sinearin maa voisikin viitata Sumeriin. Nimrodin Babylon on kuitenkin haasteellinen, koska Sargonin aikaan tuo oli vielä tuppukylä. Sama haaste tulee Babylonian tornista, koska tarina edellyttää, että kyseessä olisi suuri kaupunki näin varhain. Haasteita on muitakin, koska historiatiede ei näe viitteitä vuoretkin alleen peittävästä tulvasta tänä aikana. On myös vähän vaikea uskoa, että koko ihmiskunta olisi tuhotulvan myötä vain 4000 vuotta vanha. Genesiksen kansojen taulu on aika jännä ja kattava. Sehän mainitsee esimerkiksi kreikkalaiset, kenties myös skyytit, etruskit ja karthagolaiset. Tämä kansojen taulu kuitenkin heijastaa kirjoittamisajankohdan maantieteellistä ymmärrystä. Näin esimerkiksi Intiasta ei näytä olevan tietoa. Lisäksi tulva on jossain määrin tarpeeton. Sehän on siis rangaistus ihmisten pahuudesta, mutta pahuus jatkuu tulvan jälkeenkin eikä mikään siis juurikaan muutu. Mikäli Genesiksen alkulukujen tarkoitus on ollut perustella israelilaisten muinaisuutta ja jumalallisuutta, niin tulvaahan tähän ei tarvita. Sikäli kun taas kerrotaan, että ihminen eli alun perin paratiisissa, mistä hänet karkotettiin lankeemuksen myötä kovempiin oloihin, niin tulvaahan ei tarvita selittämään asioita. Raamattu muuten kertoo myös Jumalan poikien ja ihmistyttärien kanssa käymisestä. Tätä tutkailen seuraavassa videossani. Kenties nämä kuvaukset Raamatussa eivät niinkään ole suhteessa historiallisiin tapahtumiin joskus kauan sitten. Ehkä ensisijainen tarkoitus on ollut kertoa oma versio muiden kansojen kertomista myyteistä. Kaikki tunsivat vedenpaisumuskertomuksen. Sitä oli kerrottu satoja,
jopa tuhansia vuosia. Raamatussa tuttu kertomus otetaan mukaan, mutta omilla korostuksilla ja omalla tai kenties pyhän hengen viisaudella. Nooan tulvan syy on ihmisten pahuus ja tulvan aiheuttaja yksi ainoa ja suvereeni Jumala. Tämä osoittaa ihmisille vihaa ja rakkautta, eli lakia ja evankeliumia. Ei meidän tarvitse vaatia Raamatulta tai tieteelliseltä historian tutkimukselta täydellistä yhteneväisyyttä. Yhteneväisyys on tulvassa ja teologinen viesti on Jumalan varjeluksessa Nooasta nykypäivään. Näiden muinaista aikaa kuvaavien Raamatun kohtien sekä tosiasiallisten tapahtumien suhdetta voisi minusta verrata vaikkapa elokuvaan tai maalaukseen Jeesuksesta. Jeesus-elokuvassa Jeesus ja opetuslapset saattavat puhua Oxfordin englantia. Kuvat Jeesuksesta, Mariasta tai tilanteista eivät muutenkaan vastaa sitä, miten asiat todellisuudessa olivat. Tämä ei kuitenkaan ole virhe tai ongelma. Tarkkuuden tavoite on suhteellinen. Tärkeämpää on välittää sanoma yleisölle ymmärrettävällä ja samaistuttavalla tavalla. Siksi anakronismit ovat tarkoituksellisia, kiitettäviä, jopa pakollisia. Mennyt ja nykyaika on haluttu sitoa yhteen kuulijoita innostavalla tavalla. Raamatun kertomukset eivät ole syntyneet tyhjiössä, eivätkä ne ole tipahtaneet taivaasta. Ne ovat syntyneet ajan virrassa, vuorovaikutuksessa muiden kansojen kanssa. Silti niillä on oma ääni ja oma sanoma, joka kyllä kestää vertailun muihin tarinoihin, myös nykytieteen suureen tarinaan. Vaikka mitään tulvaa ei olisi koskaan ollutkaan, vaikka minusta olikin, niin minusta tarina Nooan arkista voittaisi silti pelkän tieteen kuivan järjellisen selostuksen. Nämä kertomukset ovat oman aikansa Jeesus-elokuvia ja maalauksia, jotka viittaavat menneisyyteen. Muinainen Sargon oli myöhemmin suosittu vallan legitimoija Uus-Assyriassa, Israelin viholliskansan parissa. Nimrodin tarina kielii tämän vihollisuuden muinaisuudesta. Saman ajatuksen voi liittää Kainiin ja hänestä periytyneisiin geeniläisiin. Nimrodin nimihän muuten tarkoittaa kapinaa. Assyriassa tuon ajan puuttinit kuvattiin mahtavina metsästäjinä, kuten Nimrod. Toisaalta tuo metsästäjäkohta on monitulkintainen. Se voitaisiin ilmeisesti kääntää myös niin, että Nimrod oli teurastaja. Tällainen valtakriittinen tulokulma, joka näkee viholliskansan sankarin tyrannina, sopii raamatulliseen henkeen. Vastaavasti Baabelin tornin tarkoitus, tämän tarinan tarkoitus on ilkkua viholliselle, joka luuli olevansa joku kansoja yhdistävä mahti. Babyloniassa ja Mesopotamiassa muutenkin nämä sikkurat tornit olivat jumalien ja ihmisten kohtaamispaikkoja. Raamatussa irvaillaan asialla. Nämä raukat yrittävät rakentaa tornin taivaaseen, mutta lopulta Jumalan täytyy tulla alas taivaasta katsomaan, mitä ne muurahaiset siellä oikein hääräävät. Ihan pätevää kritiikkiä tänäänkin, sanoisin. No, tässä on käyty läpi lähes 2000 vuotta historiaa lyhyessä hujauksessa. Historian tutkimus tarkoittaa kuitenkin juuri edellä mainittuja nostoja. Tätä jaksoa leimaa ensimmäinen mahdollisuus
nimetä ihmisiä, jumalia ja kansoja. Viimeistään nyt voidaan puhua ensimmäisistä uskonnoista. Sumerilaisten, sumerialaisten tai egyptiläisten jumalia ei enää palvota, mutta tässä on tuotu esiin sitä, kuinka tavat, symbolit ja jumaluudet myös periytyivät myöhemmille ihmisille. Tästä vielä esimerkiksi kelvannee legendaarinen egyptiläinen pappi ja pyramidiarkkitehti Imhotep. Imhotep kehittyi lääkintätaidon jumalaksi. Myöhemmin Kreikassa hahmo tunnettiin Asklepioksena. Jumalan käärmesauva on tänäkin päivänä lääketieteen tunnus. Raamatun Johanneksen evankeliumin käärme ja parannussymboliikalla on varmaan haluttu todistaa siitä, kuka on todellinen parannuksen Jumala. Näihin aikoihin väestömäärässä käyrä oli nouseva. Väkiluku nousi vuosien 6000 EKR-4000 EKR 6 tai 7 miljoonasta 30 miljoonaan ihmiseen. Ja sitten 2000 vuotta myöhemmin meitä oli jo 100 miljoonaa. Kasvukäyrä ei kuitenkaan ole aina ollut nouseva. Blogisarjan seuraava osa alkaa katastrofilla, joka uhkasi sivilisaatioita ympäri maailmaa. Ensi kertaan nyt sanon moikka!